Terve taas kaikille Valtäälle, ja tämä on Random Viikon keskiviikko, ja tänään pelataan Dungeons of Drakemoria. Pahoittelen nyt sitä faktaa, että kaksi ensimmäistä videota Random Viikossani olivat sellaisia, missä ei ollut kommentaria. Suurimmiltaisin sen takia, koska täällä oli kämpäs niin kova häslinki, etten jaksanut oikein, eikä huvittanutkaan tehdä minkälaista kommentaria niiden päälle. Joten, nyt mä teen sen tässä. Parempi myöhään kuin milloinkaan, eikö se? Jaa, uusi peli. Mennään tuolla. Tähän saisi nyt modeja tähän peliin. Mä en oo vielä mitään hakenut. Koska olen laiska, niin... Katsotaan myös. Taisi kelvata. Jätkä, joo, otan sen nimeksi. Hyvä musiikki. Kökkö mun inventoryissä, ei paljon oo mitään. Tuli kiveä. Mielenkiintoista. Okei. Sattumanvaraisia sivutehtäviä. Paraks. Haluatko tämän? Noita. Mennään sekä tätä. Tätä ei ainakaan tarvii. Kyllä tarvii takassereittiä ja kaikkea näitä. Käydään etsimässä jotain parempaa tavaraa kerran, kun noin maksu vähän liikaa. Pitäis nykyään syödä jotain. No. No. Oh. Siinä oli ansa juuri sopivasti. Täällä on. Mulla on jo tollanen. Voin ottaa sen talteen. Au. Your life force is running out.
Jei, level up. Täällä on. Ei mitään. Se on mielenkiintoista. Joink! Ei, nyt menee vähän liian tiukaksi. Ihan huvin vuoksi käydäänpä katsomassa, mitä mä olisin saanut siitä yhdestä tarvikeautomaatista, mikä oli täällä näin. No, just tästä. Ah. Pilsneri. Puinen miekkä. Kumpa nyt löytyisi jotain edes hyödyllistä? Au. Toi oli typerää. Perse. Huomattavasti vaikeampi nyt, kun muistan. Hanskat. On kiva löytää hanskat. Yay! Yoink! Mitäs tuo muuten on? Ei yksytä. Style bourbon. Suit of mob bonnet. Mob bonnet.
Interesting. Mitäs täällä maistuu? Minäkin. Jii. Turp. Mun koulutushosta. Ei pojat. Jippi. Jaa, mitäs tässä? Malakiitti. Krogia. Krog! I'm a pirate man. Se on jamaikkalainen. Mitä vittua? Ei puto krochui. The destroyer of Canadians. Kuulostaa karmivalta sormuksilta, pakko sanoa. Jos se tappaa kaikki kanadalaiset, mistä helvetistä saa vaahterasiirappia? Ja juusto. Hello. No you don't. Mielenkiintoista. Ja mun tapani mukaisesti mä todennäköisesti strollaan koko tän tason läpi. Ja siinä varmaan onkin sitten tarpeeksi videota. Randomivikon päiväksi. Minkä takia mä teen noin? Saatanan typerää. Elikkä mä tulen todennäköisesti pelaamaan tämän vankityrmätason loppuun, ellen onnistu räjäyttämään itseään jokaisen mahdollisen ansaan. Ja avaan silmäni jossain välissä. Leipää. Gold. Klonk. Ei ihan suunnitelman mukaisesti. Katsotaanpas, missä se tarvittava lelu nyt on tuossa. Thank you.
Catcher of Morning Eggs. Mikä se on? Eikö periaatteessa surkein kypärä mahdollinen? No on ku kiva. Kiitos kun annoit mulle tarpeetonta roskaa. Vaikka tämä onkin roguelike-peli, niin tuo on pikkasen yli hilseä. Noniin. Pihvi! Always expect a stick! Aua! Silmien avaaminen, silmien avaaminen. Perhana. No niin. Tiklet ketoon. Eikä mitään hyödyllistä. Voi voi voi. Kato, bling! Ai, tästä pääsi suoraan tuonne. Ei edes tarvinnut. Ai vittuna käki tätä mun saa. Antimagia. Ai ja, no sittenhän sitten ei oo mitään haittaa. Ai ja. Missäs meidän tuossa meidän raasti? Yksi hyvä tapa säästää tilaa. Rota. Oi. Oh. Come on. Kuole siitä. No niin. Nahkalattu. Kelpaa hyvin.
Miten? Ai voi voi. Tuossa lukee. Now entering Batty Country. Oh yeah! Come on! Vaan sieni! Jumalauta. Kävelin koko ton matkan sienen takia. Mitäs täällä on? Ei tarvitse mitään. Tyhjä. Lasipullo. Rahaa. Ja ei mitään. Enempä tästä. Ai! Huomattavasti mukavampaan paikkaan. Syödään me tuo. No. Flippy-floppit. Tehdäänpä tutkimuksia, maistellaan. Oh. Miellyttävä myrkky myrkyttää. Se ei ehkä ollutkaan hyvä idea maistaa sitä. Mitäs tää maistuu? Wow. Tainnepä kuolla omaa typeryyttäni seuraavaksi. Ah, viitta vailla. Viitta vailla. Viittamaille kuoli omaa typeryytensä. Mitäs tämä maistuu? Highly confusing toxic spores! Let's do drugs, kids! Ah, se ei voi syödä niitä. RM. Tämä maistuu. Krogeja.
Ai, mä en pysty laittamaan niitä jalkaan. Mun housut siinä koossa. Ai, kiva. Mä ainakin tiedän, että täällä on kaikkea kivaa. Oh. Tuntuu, että mä en kohta tai enää jaksaa pelata tätä pidemmällä. Onko mulle tila, mihin voi laittaa ton juuston? Ei. Syötään tuo, sitten voi laittaa juuston. Sitten otetaan pressi. Katsotaan minun ainekset. Juusto vaikka. Kato, lepsi. Huomas pois. Ja lisää mielenkiintoista tavaraa. Tämä video on varmaan jo kestänyt kohtalaisen kauan, joten... taidanpa nyt tehdä sitten se jutun, että taidan sitten lopettaa pelaamisen tähän. Joten kiitos kaikille, jotka jaksoitte katsoa keskiviikon random viikon episodia. Hyvää päivää, jatketaan torstaina. Hellurei!